huomenta torstai-aamuun. Siitä tullaan vähän köpöttelemään tähän ennen kuin kaupunkiin lähtee. Aurinko vielä paistaa. Pakkas aamu. Onko sillä 5 vai 6, kun täällä oli. Edelleenkin näyttää sitä lunta sinne perjantai-illalla ja lauantaina tänne. Reilut 10 senttiä. Ei se mitään se tullut, niin sitten tullut. Siellä on sulle posia. On vissi viikonloppuna tuntuvat tuossa puhelevaa, että vähän tekisivät puita, en tiedä sitten. Yksi kärrillinen. Joo, pitää lähteä tuossa jonkun ajan päästä sinne kaupunkiin seikkailemaan. Tässä näitä pahoinvointialue seikkailee. Katsotaan minkälainen seikkailu tullut tältä päivältä. Jospa nyt jotakin viimeinkin. No, ei paljon niinku linnut laulaa ja lumet on melkein kyllä tästä itse asiassa kun kahtoo. Eipä tää oo missään näkyy. Mutta ei niinku leskilehtiäkään en löytänyt yhtään vielä kun on ollut lämpimämpää. En tiedä mennäänkö ne nyt piiloon takas. No takaisin tuon heinikon alle pakkasta karkuun. Joo. On nätti jo. Siellä Topi. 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 Tullaanko Topi? Tuletko? Topi! Tule käymään! Tule käymään! Tule! Tule! No tulet, Sasi! Hienosti pääsit! Kyllä, oot harjoitellut sitä alastuloa. Oi, semmonen Topi. En oo nyt punninnut paljon. Onko se noussut paino vielä? Olen se silloin pikkasen vajaa 7 kiloa viimeksi. Tää oli varmaan... Sitten olis tälle kuukausi 2 aikaa. Ei. Missähän ne muut kissat on, käydäänkö kahtamassa? No, Hilma on siellä omassa turvallisessa mökissä tietenkin. Ja Virjo tässä. Ja sinäkin, niin. Sinäkin olet. Jatko kehä unia. Sillä on unia aika tälle aamuruvan jälkeen. Tuo piikin jännä nukkumaan takaisin. No niin, jatkuu seikkailut, pahoinvointi vai kumpi se oli, hyvinvointi vai pahoinvointialue. Seikkailut jatkuu. Eli nyt tulin ihan tuoreeltaan teille kertomaan kuulumiset.
justiinsa kävin tuolla melkein tunti meni. Joo, se fysioterapeutti soitti silloin toissapäivänä ja kun huomasin, että oli varattu aika sinne ja sanoi, että nyt hän on saanut sinne lääkärin tämän päivän ajalle ja kuulemma hänen mielestäni ihan hyvää lääkäri. No, ei siinä mitään, minä arvelin lähettää nyt kahtomaan sitten ja nyt kävin siellä ja nyt tuntui niin kuin ensimmäistä kertaa pitkiin aikoihin, että on niin kuin lääkäri, jota kiinnostaa se potilaan vointi. Eli voisi jopa sanoa niin, että otti kopin hommasta. Ainakin vahvasti jäi semmoinen käsitys minulle. Ja muutakin plussaa nyt, että jostakin kumman syystä tämä niin kuin nyt lähtee, tuntus lähtevä rullaamaan tämä homma. Eli saan oma hoitajan sinne ja oma lääkärin ja ihan omat puhelinnumerot, millä pääsen suoraan niihin, ei tarvitse tältä jonotuksien kautta ja takaisinsoittopyyntöjen kautta mennä sinne niin kuin tähän asti. Ja siellä on aina eri lääkäri tai eri fysioterapeutti tai jotain. No, fysioterapeutti on sama, mikä minulla on ollut pitkään ja pakko sanoa tässä vaiheessa, niin jos sattuu kuulemaan tai kahtomaan tätä videoa, niin suuret kiitokset fysioterapeutille, että nyt niin kuin silloin maanantaina kun kävin, niin se huomasi, että nyt on oikeasti on vähän pahentunut tämä tilanne ja paha tilanne, että nyt tälle pitäisi ruveta jotain tekemään tälle hommalle ja tämän niin kuin saada aikaiseksi niin kuin tapahtumaan. Ja minä nyt lupasin, minä kyselin sitä sinne Tampereelle sitä lähetettä. Lääkäri sanoi, että toki hän voi sen tehdä. Että ei ole sen puoleen mitään. Mutta suositteli vahvasti, että nyt tämä lääkäri laittaa lähetteen sinne ortopedille ja ilmeisesti magneettikuvaukseen. Ja luppaili, että ensi viikolla saisi niinku sieltä kuulla, mitä mieltä ne on. Minä sanoin, että minä odotan nyt sen viikon pari tässä nyt, kahdotaan, jos ei se lähde rullaamaan, niin sitten sinne Tampereelle päin koksaan. Et niin vakuuttava oli tuo, että voin odottaa vähän matkaa nyt lisää. Tällä hetkellä niin tämä käynti nyt ei voi sanoa, että olisi huono ollut. Parempi kuin pitkiin aikoihin käynyt tuolla. Eli niin kuin nyt vetäis pojotsit pisteet kotiin eloisa. En tiedä minkä takia on nyt niin kuin tämmönen tää häri tavalla tässä suhtauduttiin, mutta oli kyllä vaan pitää myöntää, että jos lääkärikin tätä kahtoo, kenen luna kävin, niin kiitokset voi pitää antaa. Et nyt en ole niinku sillä linjalla niinku viimeksi. Ja onhan se totta, kun jos saa sieltä niinku semmoista, niinku se potilas tuntee sen, että nyt on semmoinen lääkäri tai hoitaja tai jo muu, että sitä kiinnostaa se asia. Ja niin nyt on just semmoinen olo. Ja se soittaa ensi viikolla se lääkäri, niin tiistaina. Se oli niin varma, että se saa jotain kuulla sieltä ortopedilta jo siihen mennessä. Jos oikein käsitin, niin just ortopedilta. Että laitetaanko magneettikuvaukseen vai miten lähdetään nyt viemään tätä hommaa eteenpäin. Et ne haluaisi nyt ilmeisesti selvittää, että tarkalleen, että mikä siellä on. Kun röntgenissä ne näkyy ne kulumat, mutta onko siellä jotain muuta siinä lonkassa? Että ilmeisesti ne kuvaisi vähän eri tavalla jotenkin sitä. En minusta ymmärrä mitään, mutta pääasia nyt kun lähtee homma rullaamaan. Niin. En minä nyt lähde soittamaan sinne Tampereelle vielä, kun tämä nyt hengenvaarallisen vakava ottaa tilanne, niin otetaan nyt vielä hetki.
jos olisi niinku ollut semmonen niinku maanantaina niin toivoton se tilanne, niin en olisi epäröinyt yhtään soittaa vaikka heti sinne Tampereen koksaan, mutta nyt tuntuisi ainakin, että on niinku lähtisi jollain asteella menemään tämä homma taas eteenpäin. Lääkäri teki siellä kaikki nuo. Hyvin tarkkaan oli tutustunut etukäteen teksteihin ja fysioterapeutin lausuntoon ja tutki vielä tuossa nyt aika tarkkaan niin kuin kaikkia. Se ehkä kuitenkin vähän kallistui siihen, että siellä voisi ottaa hermoperäistäkin olla. Että se ei pelkästään olisi sitä kulumasta. Mutta tiedän näitä vielä ennen kuin mahdollisesti tutkitaan lisää. Mutta niin kuin pitää sanoa tässä vaiheessa. Hyvä fiilis jää tältä käyntikerralta. Mutta on näitä joskus tullut aikaisemminkin ja sitten se on mahalas karvas pettymys tullut jossain vaiheessa. Katsotaan nyt. Kyllä nyt yllätti niin kuin tää käyntikerta meikäläisen. Et oli ihan niin kuin 100 kertaa parempi kuin ootin. Katsotaan nyt, on se kuitenkin oma rumpansa sinne lähtee sinne Tampereelle ja siellä itse asiassa eilen lueskelin just siltä Koksa-sivulta, että tekonivel leikkaukset on suuresti niin kuin lisääntynyt, että siellä on heilläkin jo on jonova ihan jonkun verran. Olko siellä mainittu joku 1,5 vuotta-vuosi? Olisiko ollut jotain sitä 1,5 vuoden reilu luokkaa? Että ei sinnekään heti pääse. Ja niin kuin tämä äskeinen lääkäri sanoi, että Eloisassa on niin kuin sen puoleen hyvä tilanne, jonotilanne, että ei ole mahdottoman pitkät jonot, että mennään niin kuin sillä kärkipäässä tai olla, jos on hyvä, jos ei kärkipäässä, niin kuin jono on lyhyen. Että niin kuin nopeasti pitäisi päästä hoitoon, mutta sehän riippuu ihan siitä, minkälainen tai aika paljon riippuu siitä, että jos lääkäri ottaa kopin siitä hommasta ja sitäkin kiinnostaa niin kuin selvittäessä, niin varmasti tarvittaessa niin ja sanookin tämä lääkäri, että jos normaalisti otetaan, laitetaan lähete johonkin vaikka ortopedille tai muualle, niin se saattaa olla se parikin kuukautta, mutta kuulemma pääsee nopeamminkin, jos oikeasti tilanne on se, ja hänen mielestä nyt on tilanne se. Mutta suona jääpi nähtäväksi ja odotellaan, ja me kyllä sitten kerron, kunhan jotain kerrottavaa taas on, mutta näillä nyt torstaipäivää eteenpäin, että kotiin mennä ja uunia lämpimään, ja kahdellaan, minkälaista tulloko sieltä sitä lumimyräkkää perjantai-lauantaa seutuvilla. Mutta eipä tässä tää ihmeempiä. Nyt tiedätte taas, mikä on tilanne. Ja niin. Tiedätte. Mutta oikein hyvää torstain jatkoa kaikille ja kiitoksia ja jälkikäteen ja etukäteen niistä kaikista positiivisista kannustavista kommenteista. Ja minä olen sanonut aikaisemminkin tämän, että minä en välttämättä kaikkiin jaksa vastata niihin teidän kommentteihin, mutta olen kuitenkin vastannut. Mutta jollakin videolla on jäänyt, kun on väsynyt, niin ei. Se ottaa niin valtavasti aikaa vastailla niin, mutta luen ehdottomasti joka ikisen kommentin. Vaikka en mitään vastauskaan siihen, mutta painan ainakin sitä peukkuvaa, jos siltä tuntuu. Tiedätte, että olen lukenut, vaikka ei vastausta kuulukaan, mutta se on karu totuus tällä hetkellä, kun katselukertoja ja tilaajia on niin paljon, että se ei siihen riitä niin kuin aika ja voimat. Se vie tuntikausia aikaa
jos sinne tullaan satoja kommentteja, kaikkien käy vastaamaan. Se on vaan. Vaikka ei haluaisi kuin vastata, mutta... Nyt me toivotaan torstain jatkot hyvät ja viikon jatkot ja viikonloppuun otellessa. Kahdellahan taas. Ei kun morjesta.